Tämä lähti liikkeelle rakennemuutoksesta 2012. Oli kovat eurotavoitteiset säästöt, mutta ennen kaikkea me haluttiin muuttaa tapa tehdä ja ajatella asioita. Me haluttiin muuttaa koko vanhustyö. Ja näin me on nyt tehty. Ne omat tappelut täytyy käydä siellä omassa yksikössä ja ne linjaukset ja kaikkien pitää sitoutua. Et se ei auta, että tullaan katsoa, että mekin tehdään näin, pussimatkalla päätetään. Sitten mennään sinne omaan yksikköön ja sitten ihmetellään, että ei tämä toimi meillä. Mutta se tarvii sen työn, sen eteen, että se muutos tapahtuu. Että se on niinku tärkeää. Mä oon tullut tähän niinku valmiiseen pöytään, että mä oon ollut tässä vasta nyt niinku tulee kolmas vuosi täyteen tänä vuonna. Eli mä oon vaan mahdollistanut tätä muutosta ja pitänyt niinku sitä yllä. Aina kannattaa muistaa, että muutos on mahdollisuus. Ja sitten se, mikä pelko täälläkin oli vuonna 2012 henkilökunnalla, se, että on tehty huonoa työtä aina tähän asti. Sehän ei ole totta. Maailma muuttuu ja meidän pitää muuttua sen mukana. Et 20 vuotta tehty hoivakulttuuri, se on ollut aikansa lapsi. Nyt ollaan 2010-luvulla ja meidän pitää astua sille luvulle. Ihan rohkeasti uskaltaa heittäytyä, niin kuin Auli täällä porukoinen on tehnyt. No, meidän henkilökunta saa tuoda omat vahvuudet tänne, mielenkiinnot tänne meidän työpaikalle ja niitä saa käyttää. Ja kaikkien ei tarvitse laulaa, kuka ei halua kuulla, kuka Kanerva laulaa, mä kuulun variskuoroon, mutta sitten meidän Elis ja Tuijat, ne laulattaa, jotkut leipoo, Tania ja Oili hoitaa kuntosalia, kaikki se mikä on, Päivi istuu sängyn vierellä ja saa puolesta tunnissa vanhuksesta enemmän irti kuin mä monen viikon aikana, että omat kyvyt on niin kuin tuotu tänne ja se on sallittua.